Lämpöpumppualan konkari Jussi Hirvonen. Tämä talvi on ollut erityisen ankara monin tavoin. Mitenkäs lämpöpumput ovat pärjänneet tänä talvena kotien lämmityksessä? No, tämähän on mitä oivallisin keli lämpöpumpuille, että nyt tarvitaan paljon energiaa ja erityisesti maalämpöpumputhan nyt näyttää kyntensä, että se maa ei energialähteenä tai porareikä niin kuin hyydy talvellakaan ja sieltä saadaan hyvistä lämpöä ja talossa tarvitaan paljon, että nyt ne energiasäästöt ja ympäristösäästöt on niin kuin todella suuret tämmöisenä talvena. Entäs sitten, mitenkäs ilmalämpöpumput ovat pärjänneet? Tuommoinen pakkasilma, -20, -25 astetta on hyvin haastava lämpöpumpulle ja täytyy olla hyvä pumppu, että siinä pärjää. Ja tietysti on väärin sanoa, että sillä ilmalämpöpumpulla saataisiin talo lämpiämään kokonaan noilla keleillä, mutta hyvällä pumpulla, niin kuin IVT-pumput on, niin hyvin suuri osa vielä niilläkin keleillä saadaan talon ulkoilmasta sitä lämpöä, kun sitä vähän sitten tuetaan sähköllä ja puulla. Tänä vuonna on nyt uusi ilmiö monellekin, että sinne lämpöpumpun alle on ruvennut tulemaan aika paljon jäätä tai sitten ollut tulematta ja siitä on keskusteltu paljon. Ja se on luonnollinen ilmiö, että kun sitä ulkoilmasta sitä energiaa otetaan, niin huuretta tulee ja se sulannapitojärjestelmä poistaa sen. Ja se on näin päin, että mitä komiampi keko siellä on siellä pumpun alla, niin sen tehokkaampi se pumppu on ollut. Ja katselee noita IVT-ilmalämpöpumppuja, niin keot on komiat. Kesämökkeilijät ja mökit pidetään yhä useammin lämpimänä myös ilmalämpöpumpuilla. Onko tästä kertynyt minkälaisia kokemuksia nyt? Joo, kesämökkejä Suomessa on paljon ja niissä käytetään paljon energiaa ja tämmöisenä talvena erityisen paljon. Ja jos sinne laittaa ilmalämpöpumppu, niin tietysti säästötkin on suuret. Kun siellä on semmoinen pumppu, joka pystytään laittaa siihen 10 asteen ylläpitolämpötilaan, myös saadaan toimimaan siinä. Että se on tärkeää, että myös niissä olosuhteissa lämpöpumppu toimii. Lisäksi tietysti tämmöinen kaukosäätölaite on osoittautunut verrattomaksi, eli kun sinne perjantaina sinne mökille on menossa, niin sen voi laittaa tekstarilla mennessä lämpiää. Ja tästä on nyt kertynyt kokemuksia ja erittäin paljon positiivista asiakaspalautetta. Minkälaisia vinkkejä löytyy sitten lämpöpumppukonkarilta uusille lämpöpumpun hankkijoille? No, tämä talvi on osoittanut, että Suomi on tarvittaessa kylmä maa ja täällä tarvitaan taloissa paljon energiaa. Ja sitä energiaa on paljon olemassa maaperässä. Et sen takia kyllä ensisijainen vaihtoehto, kun harkitsee tämmöistä lämpöpumppuratkaisua tai yleislämmitysratkaisua, niin on maalämpöpumppu. Ja jos ei se käy, niin tietysti sillä on tarjolla näitä ilmavesilämpöpumppuja ja ilmalämpöpumppuja ja niin edelleen. Mutta tärkein vinkki on nyt, että hankki sen pumpun toimittajalta, joka pystyy toimittamaan sen asennettuna, kokonaispalveltuna. Että se on vain yksi partneri, jonka kanssa sitten keskustellaan ja neuvotaan tehdä kauppaa. Ja sitten tietysti nämä perusasiat, että yrityksen pitäisi olla tietysti luotettava, tekniikan pitäisi olla pohjoisen olosuhteisiin sopivaa, asennukset pitää olla kunnossa ja asiantuntevaa, huolto, varaosa-asiat pitää olla kunnossa, takuasiat kannattaa selvittää, tehdä kirjalliset sopimukset, vaatii käyttöönottopöytäkirjoja ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja tämä paketti löytyy ihan varmasti sitten paikkakunnan IVT-jälleenmyyjältä tai sentteriltä, että sieltä löytää koko paketin helposti.